Kun mä olin 18 ja pääsin lukiosta ja menin au pairiksi Lontooseen, niin siellä tapasin mun sukulaisen kumppanin, joka oli kuvataiteilija. Ja sitten hänen kauttaan ja sitten yleensäkin Lontoossa silloin 90-luvulla, niin siellä tapahtui tosi paljon kuvataiteessa. Siellä oli tämä Young British Artists liike ja siellä tapahtui paljon ja jotenkin uusia asioita. Ja se oli mun mielestä aika jännittävää ja sitten ehkä näinkin tällaisia uudenlaisia taiteilijamalleja kuin mitä mä olin ehkä täällä sitten nähnyt. Ja silloin mulle ehkä tuli oivallus, että mustakin voisi ehkä tulla taiteilija, tai se alkoi kiinnostaa. Ja itse asiassa mä olin siellä vain puoli vuotta. Mun tämä sukulainen siellä sanoi, että lähde takaisin Suomeen ja mene Limingan taidekouluun. Ja sitten mä meninkin puoleksi vuodeksi. Mä olin Limingassa tosiaan sen puoli vuotta, vaan sen kevätlukukauden 1996. Silloin kun mä menin sinne, mä halusin opiskella valokuvausta. Mutta siellä mä muutinkin mieleni ja aloin maalaamaan. Hannu Lukin oli hyvin tämmöinen vaikuttava hahmo Limingassa ja innostava, että sai mutkin maalaamaan. Se oli kyllä kiva aikaa siellä Limingassa. Ja joo, ja sitten siitä mä jatkoin 96-99 mä sit opiskelin maalaustaiteen kandidaatiksi Brightonissa. Ja siellä mä oikeastaan ehkä lopetin maalaamisen ja alkoi kiinnostaa enemmän semmoinen käsitteellinen taide. Ja sitten vuonna 2001 mä menin Kuvataideakatemiaan Helsinkiin opiskelemaan niin kuin maisteriksi, eli tämä erillismaisteri, kaksivuotinen tila-aikataiteessa. Sen lisäksi mä oon sitten 2005-2006 opiskellut Malmössä, Malmön taideakatemiassa, sellaisen postmasters-kurssin nimeltä Critical Studies. Mulle kyllä siis yksi semmoinen käännekohta ainakin oli, kun olin Istanbulissa ja sitten siellä Balkanilla, entisessä Jugoslaviassa. Mä olin Istanbulissa vuodesta 2003 lähtien, 2003, sitten taas 2005 ja sitten 2006-2007 pitempiä aikoja asuin siellä, niin, ja sitten entisessä Jugoslavian maissa, niin näissä maissa tämmöinen nationalismi oli tosi iso ongelma. Erityisesti Jugoslaviassa vielä jollain tavalla sodan arvet olivat tuoreet. Ja sitten taas tälle vahvalle nationalismille vastavoimana oli paljon taidetta ja tällaista kriittistä diskurssia, joka niin kuin pyrki auki purkamaan tätä nationalismia. Ja sitten kun mä kävin Suomessa niinä aikoina 2005, 6, 7, niin mä aloin enemmän ja enemmän huomaamaan, että Suomessakin tuli jotenkin, mä näin enemmän Suomen lippuja joka paikassa. Itse asiassa ensimmäinen asia, mitä mä huomasin, oli Alkossa viinahylly, kirkkaat viinat, niin siellä oli kaikkia erilaisia leijonaviinaa ja sisuviinaa ja kaikkea mahdollista, jos oli hyvin jotenkin mun mielestä oli aggressiivisen nationalistisen näköisiä etikettejä ja ne nimet ja kaikkea tollasta. Ja joo, se tuntuu aluksi, ja kun mä siitä puhuin muille, niin jotenkin, että ei, tämä on tällaista viatonta patriotismia, mutta mulle se oli jotenkin sille aika tuntuu hälyttävältä. Se oli ehkä semmoinen jonkunlainen käännekohta mulle myös niin sitten jollain tavalla alkaa miettimään, että miten mä taiteessa pystyisin jotenkin näitä asioita alkaa käsittelemään ja tehdä jotakin silleen kantaa ottavampaa. Kun me tehtiin Ahmed Al-Nawasin ja Arab Evelyn Johnston Arthurin kanssa sitä vuonna 2015 sitä vuoden 62 nuorisofestivaalista kertovaa teosta, niin silloin mä kävin muun muassa sellaisessa arkistossa kuin Porvarillisen työn arkisto.
josta mä en ollut aikaisemmin tiennyt mitään. Se on Espoossa semmoinen arkisto. Se projekti niin kuin, joo, vaati vähän eri arkistoja kuin mitä aiemmat projektit, mutta kyllä mä olin jo sitä ennen paljon käyttänyt kansanarkistoa, joka on Helsingissä Hakaniemessä oleva semmoinen yksityinen vasemmistolainen arkisto, jossa on tällaisen niin ruohonjuuriliikkeiden ja sitten myös vasemmistoliikkeiden arkistoja tallennettuna. Se on todella, todella hieno paikka, todella inspiroiva. Mä tein sellaisen teoksen kuin Polaroid Revolutionary Workers Movement ehkä vuonna 2012. Se oli sellainen valokuva, Polaroid-valokuva sellaisella isolla Polaroid-laitteella. Siinä mä tein jonkun verran tutkimusta, mutta en ehkä sillä tavalla Suomessa arkistoissa, vaan se teos itse asiassa vei mut New Yorkiin yhteen arkistoon, Schomburg Center for Black Studies, ja sitten myös Johannesburgiin, sellaisen kuin Wits University Historical Papers-arkisto. Ja sieltä mä löysin pienen lehtileikkeen, sieltä niin kuin isojen leikepinojen, sieltä löysin yhden pienen lehtileikkeen, jossa kerrottiin, kuinka AKT, eli Suomalainen auto- ja kuljetusalan työntekijäliitto, vuonna 1985 rupesivat boikottiin Suomen ja Etelä-Afrikan välisen kaupan vuoksi, eli he lopettivat kuljettamasta mitään, mikä kulki Suomen ja Etelä-Afrikan välillä niin kuin sieltä satamasta ja satamaan. Ja koska he olivat turhautuneita siihen, että Suomen valtio ei tehnyt mitään lopettaakseen Suomen kaupan Etelä-Afrikan kanssa, joka oli täysin apartheid-valtio. Ja tosiaan AKT-työntekijät aloitti tämän lakon, joka sitten levisi myös muihin työntekijäliittoihin, postityöntekijöiden liitto, merimiesunioni, paperiliitto ja niin edelleen sitten niin kuin liittyvät siihen. Ja sitten myös muissa Pohjoismaissa se levisi muihin Pohjoismaihin. Ja se ei tietenkään ollut niin kuin maailmanlaajuisesti valtavan tärkeä juttu apartheidin lopettamiseksi, mutta täällä Pohjoismaissa se kyllä oli. Ja mulle se oli tosi tärkeä semmoinen löytö, se pieni lehtiartikkeli, josta mä sitten mä en enää jatkanutkaan töitä tämän Polaroid Revolutionary Workers Movement projektin kanssa, vaan siitä tuli tämä Works on Paper Lino-sarja. Ehkä se oli ensimmäinen projekti, jossa mä sitten enemmän työskentelin eri arkistojen kanssa, myös työväenarkistoja ja monia muita. Ehkä se, että mikä taiteen tehtävä tässä on, niin mä en usko, että taide pystyy itsessään muuttamaan maailmaa, mutta taide pystyy ehkä osallistumaan johonkin, esittämään, tuomaan jotain fantasioita, kuvia jostakin toisenlaisesta maailmasta, joka ehkä voisi olla mahdollinen, koska jos meillä ei ole niitä utopioita, se muutos tästä on hyvin vaikea. Eli jotenkin meille esitetään asiat niin kuin poliittiselta taholta silleen, että nyt tämä asia on välttämätön ja vääjäämätön ja nyt vaikka nämä leikkaukset ovat pakollisia, niin tämä on ainut tie, mutta ei se ehkä ole ainut tie, vaan että olisi ehkä muitakin keinoja järjestää vaikka yhteiskunta. No, tällä hetkellä mä koen, että mulle semmoinen tärkein kollektiivi, jossa mä oon mukana, on Kiila. Eli Kiila on vasemmistolainen taidetyöläisten järjestö, joka perustettiin vuonna 1936 jo antifasistisena vasemmistolaisena järjestönä.
Ja mä päädyin Kiilaan ehkä vuonna 2017. Ja me osallistutaan kaikenlaisiin tapahtumiin, mielenosoituksiin, kampanjoihin. Ja joo, siinä se on mulle tosi tärkeä. Niin kuin mulla on mun oma taidetyöskentely, mutta sitten mä ehkä kanavoin kaiken tällaisen aktivistisen työskentelyn sitten teen niin kuin Kiilan kautta. Ja se, siinä on ehdottomasti ero, että se aktivistinen työskentely se on erilaista kuin taide. Se on sellaista reaktiivista, paljon sellaista nopeatempoisempaa ja ehkä jollain tavalla sotkuisempaa, kun joutuu reagoimaan asioihin, joita tapahtuu sillä hetkellä yhteiskunnassa ja puolustan tiettyjä asioita. Mut se on kyllä kauhean antavaa se semmoinen kollektiivinen työskentely Kiilassa. Teokset voisi ehkä mahdollisesti ryhmittää kahteen leiriin. Eli toisaalta on teoksia, joissa mä jollain tavalla niin kuin pyrin tuomaan esiin tällaista niin kuin, suomalaista, tai ehkä ei ehkä pelkästään suomalaistakaan, nationalismia ja sitten kaikkia sen johdannaisia, niin kuin rasismia ja fasismia ja niin edelleen, jollain tavalla historiassa tai nykypäivässä. Ja sitten taas ehkä toinen osio on sitten taas teoksia, joissa jollain tavalla pyritään vastustamaan tällaisia ajatuksia ja ilmiöitä. Eli fasismin vastustajia, patriarkalismin vastustajia ja niin edelleen. Ja se on tärkeä jotenkin, tai tuntuu hyvältä se, että ei pelkästään niin kuin näytä niitä negatiivisia asioita, vaan myös sitten ehkä jotenkin on tärkeää, että siitä ehkä nousi jotain toivoa, jotain suuntaviivoja jonnekin.